Joo, ruvetaan miettimään, että saisiko tätä jotenkin kasaan päin. Nyt on kaikki osat putsattuna ja kasaaminen pitäisi olla nyt helpompaa kuin purkaminen, kun nyt tiedetään missä järjestyksessä pitäisi mitäkin tehdä. Ja mun mielestä siitä voisi aloittaa, että nämä pikkulaakerit näihin lautasiin, koska ainakin sehän purkaantui sillain, että ne oli tässä akselilla kohtuullisen löysällä sovituksella, että ne irtosi ihan käsin molemmilta sekä täältä perältä että sitten tuosta pidemmältä akselilta tai akselin pidemmästä päästä. Ja näissä lautasissahan ne oli vähän tiukemmassa, eli ne vois ensin lyödä lautasiin ja sitten kasata irrallaan tämän planeettapyörästön. Kun mähän purin sen silloin niin, että nämä mutterit irrotettiin sieltä välistä tiirikoimalla, mutta se oli turha homma, kun mä kuvittelin, että se ei purkaannut tästä päästä, mutta kyllähän se sitten kuitenkin purkaantui. Eli sen voisi kasata ensin ja sitten pistää kokonaisena tonne päätykappaleeseen. Se yksi tefa vielä puuttuu, mutta se ei mitään haittaa. Se tefat laitetaan kuitenkin viimeisenä tuolta ulkopuolelta. Ja nyt pohdin, että laitetaanko tänne tiivistettä vai ei, mutta nämä on niin hyvän tuntuiset nämä tasopinnat, että taidan tehdä niin, että putsaan ne vaan Braglinillä vielä kertaalleen ja toi moottorisilikoni vaan sinne väliin, niin eiköhän se pidä, kun ei sinne nyt varsinaisesti mitään ohutta öljyä tuu. Ja siinäpä se onkin, että nyt olisi hyvät vinkit tarpeen, että mitä tänne laitetaan sisälle. Siellä tuntuu, että siellä oli joku öljy- ja vaseliinin seos, mutta se voisi olla jotain tosi paksua vaihteistoöljyä. Ei varmaan ihan vaseliini ei ole hyvä, mutta joku tosi paksu vaihteistoöljy. En tiedä mitä tämmöisissä hitaasti pyörivissä vaihteistoissa yleensä käytetään. Joku voisi vinkata. Mutta lähdetään katsomaan tuota kasaamista. Eli pikkulaakerit pitäisi mennä tänne ihan vaan yrittää varoa, ettei lyö tuohon sisäkooliin yhtään. Tuolla vanhalla koolilla vähän avitetaan. Noin, se on perillä äänestä päätellen ja pyörii vielä hyvin. Ja sitten tämähän menee sinne näin. Noin, se meni ihan käsin. Täytyy miettiä, että menee varmasti oikein. Ja seuraavaksi sitten tämä. Eiköhän se suoraan menee se. No niin, ääni muuttui kipakammaksi, eiköhän se ole pohjassa. Sitten nämä hammaspyörät takaisin paikalleen. Ja niin, mutta mun piti pikkusen pyöristää, koska ne on pistepuikolla lukittu ja kun ne väännettiin auki, niin ne on aika pärsällä. Lähtisi ehkä helpommin meneen, kun pyöräyttäisi pikkusen
laikalla siitä. Tehdään semmonen temppu. Tuommoisella kulahtaneella virsikirjalaikalla ihan vaan pieni pyöräytys. Joo. Eiköhän ne lähde siitä. Eli tämähän pitäisi kai sitten kasautua näin. Eikö niin? Hiukan se taitaa nyt pistää hanttiin toi. Jaa, mutta sitähän pystyy tuolta nyt tuurnalla lyömään tuota sisäkoolia. Ei lähde meneen. Ei viitti kovin lujaa lyödä. Pistääkö se nyt jostain muualta hanttiin? Tää ainakin keikkuu tää lautanen, ettei se ainakaan siitä laita hanttiin. Olisiko sitä täytynyt pikkusen lämmittää tätä laakeria? Kasataan tää ensin. Noin. Vähän isompi vasara. Vielä pitäisi mennä vähän matkaa, mutta nyt vaan meidän alkaa tää työkalu ottaa seuraavaksi vastaan. Tällä. Nyt se pomppasi sieltä pesästä pois. No, sitten täytyy saattaa sitä tuurnalla tuolta hampaiden välistä. Tällä lailla sitten seuraavaksi.
Taitaa olla ääni semmonen, että on perillä. Jes. Sitten nämä takaisin. Ei kun laakerit ensin. Noin. Ja nyt sitten tämän pitäisi mennä kohtuu helposti tonne. Pitäisikö tätä varmuuden vuoksi pikkusen lämmittää kuuma-ilmapuhaltimella? No niin, ja sitten toivotaan, että se humpsahtaisi sinne suunnilleen kerralla. No sinnehän se meni. Sinnehän se meni. Noin, ne on huulilla. Katsotaan lähtisikö ne ihan tuolla pyssyllä varovasti. Se meni. Se meni. Sekin meni. Toi ei ole ihan suorassa. Se ei muuten lähde, kun se ei mene suoraan. Näin päin se kuuluu olla. No ei lähde. Täytyy varmaan vähän sitä viilata. Niin, nyt on viilattu. Katsotaan, menisikö se sitten. Jes, meneehän se. Ne on nyt niin kuin suunnilleen kiinni. Tää pikkusen ahistaa. Sitä tässä varmaan vähän jollain kuminuijalla kopsautella. No niin, nyt se pyörii hyvin. Onko nää nyt kireellä kuinka? Ei parane ihan kovin kireellä niitä laittaa. Annas tonne vaan. Ykköspykälä vain. No. Se on hyvä. Pyörii ihan hyvin. Sitten. Mitäs sille sitten pitäisi tehdä? Sitten se pitäisi varmaan sovittaa tuohon toiseen päätyyn. Vai pitääkö tämä pitkä akseli laittaa seuraavaksi? Tänhän voi varmaan kasata kyllä
Eli sinne tulee kiila. Kiilalla taisi olla merkitys kuinka päin se on. Joo, se menee näin. Noin. Ja tuolla oli nyt se tappi, joka on nyt poikki, mutta sinne on putkisokka. Voiko tänne oikeasti kasata näin? Toinen pää pudotetaan tuohon toisen pään runkokappaleeseen ja toinen pää toiseen. Kyllä kai tämän voi kasata. Saa sen putkisokan tietysti poiskin sieltä. Täytyy pikkusen tuurnalla saattaa sitä. Noin. Ja nyt se laakeri menee siihen päälle. Eli nythän siinä on valmis paketti. Nyt pieni mietintätauko. Joo, kyllä se pitäisi nyt mennä sillain, että tämä toinen päätykappale voidaan laittaa paikalleen. Katsotaan, onnistuuko tämmönen. Onnistuu. Eli se on siellä. Sitten siihen tulee hammaskehä. Noin. Ja sitten siihen ei kai tulisikaan muuta kuin toi tiivistys ja toi toinen kappale. 2 laakeria. Toinen tulee tänne alapuolelle ja toinen tulee tähän akselille tuolta ulkokautta. Eli niitä ei laiteta vielä. Eli nyt oikeastaan vaan sitten tämä tiivistepinnan putsaus ja sinne silikooni. Tehdään semmonen homma.